No se on Teuvo taas tässä terve ja semmoista on nyt, että ollaan tässä painettu hommaa niin virusti koko ilta on mennyt ja on vähän tehty hommia muille kyläläisille ja sitten on vähän tehty omia hommia ja omista hommista sen verran, että meidän 2 peltoa niin ne on kylvetty ja sitten sen lisäksi minä oon käynyt tekemässä 3 tällaista maanmuokkaustehtävää tällaisella pienellä koneella, että siitä ollaan saatu jonkun verran rahulia nyt ja lisää tulee kohta, kun kuitataan tehtävät pois ja meillä on ollut tämmönen ihan pieni traktori, että Teuvo pääsi ekaa kertaa ajamaan näin iso traktori. En oo ennen ajanut, mutta on kyllä komia peli. Vois Teuvokin hommata, mutta ei Teuvolla ole miljoonaa rahaa, että sais tämmösen yhdistelmän. Mutta sammutetaan sitä rakkine, ettei löpöt kulu liikaa. Elikkä 3 maanmuokkaushommaa on tehty. Ja no voitais kuitata nyt niistä nuo rahat pois. Täällä on tuosta 13 000 ja tuosta sitten 6 000. Tuolla 99 000. Ja meillä on meillä on tämmönen mikä tää oli? Soijapapuja oli. Semmonen puitikeikkakin tehtiin tuossa, että tosi kiirettä on pidellyt. Ja tosiaan noista omista pelloista niin pitää näyttää kun tää pelto 20, täällä on soijapapua, ei kun siis rypsiä, ja sitten tää pelto 21, niin tänne laitettiin vehnää, niin nää on nyt kylvetty. Meidän pitäisi ostaa tuo jyrä, saatais jyrättyä se pelto samalla, mutta käydään ensin ainakin viemässä nää mennään muuten väärällä puolella. Käydään viemässä nämä soijapavut pois ja sitten mennään tuonne meidän tiluksille vielä loput näistä mitä jää yli, niin jätetään meille, että ei myyä kaikkia. Onko tässä viljaluukkua? On. Tää sitä kautta sitten tulemaan toi tavara ulos. Ja taas ollaan väärällä kaistalla. Liikenneympyrästä tänne ja sitten muistaakseen piti mennä tänne päin. Ja olikohan se tästä jo? Nyt Teuvo pitää katsoa ihan karttaa. Ei ollut vielä. No pääsee täältäkin. Mennä. Pääseeks täältä? Kyllä täältä pitäis päästä. Slow. Tää on tämmönen teollisuusalue. Think Big New Holland Gold Edition. Se on kyllä komian näköinen puimuri. Joo, täältä pääsee Ja nyt se on tuolla. Ilmeisesti tuolla takana. Mut nyt pistetääns toi ohjeikkuna päälle ja kallistuspuoli viljaluukku. Yritetään, että saadaan mahdollisimman paljon soijapapua sitten meille itselle, niin kokeillaan tälleen saada tätä tuotteita meille vähän se. Ja yhtään kuinka paljon meille jää. Jäisikö meille joku 4000 litraa? Tätä tuossa 10 tonnin kohdalla poikki.
Ei vaikuta kauhean hyvältä. $2100. No, on se parempi kuin ei mitään, mutta minä ajattelin, että olisi tullut enemmän. Mutta käydään nää nyt viemässä tonne meidän tilalle ja saadaan sitten tai lähdetään ostamaan varmaankin se jyrä sitten ja saadaan jyrättyä noin meidän pellot. Tai sitten vuokrataan, en tiedä. Mut joo, Teuvolle on pikkasen tullut flunssakin tässä ja vissiin tää britti-ilmasto, niin se ei oikein sovi Teuvolle varmaankaan. Tää flunssa on pamahtanut. Oho, siinä oli hyppy. Mutta joo. Minä ajelen tonne meidän tilalle ja nähdään siellä sitten, että mihin me nää saatiin sitten piiloon nää pavut. Mut joo, nähdään ihan hetken kuluttua. No niin, nyt on soijapavut on tuolla varastossa. Siellä ne on turran vieressä nätisti saatiin tuohon kipattua ne ja voitais lähteä ostamaan vielä päivän viimeiseksi hommaksi, niin se saatais jyrättyä noin meidän pellot. Ja tässä muuta minä ostin tuon apekärryn meille, että sillä saadaan sitten tehtyä meille ehkä rehua. Me yritin laittaa noille eläimille olkeenkin tonne noille lypsylehmille mie saikin, mutta noille pienille mie saanut jostain syystä, mutta ehkä ne nyt ei sitä tarvitse. Täällä on jätetty kaikki portit on auki. Pistetään kiinni, ettei lehmät karkaa. Noin. Ja täältä vielä. Noin. Mut näillä pienille en saanut sitten olkea laitettua. Niillä on ruokaa ja juomaa, niin kyllä nämähän karkaa täältä. Takaisin sinne. Hus hus. Sielläkin siinä. Sisälle siitä. No, ehkä ne sieltä ei karkaile. Tuolla toinenkin tuolla. Hemmetti. Kyllä on huonosti. Pitäis varmaan uusia nää karsinat näille pikkusille, kun tuppaavat karkailemaan meidän vasikat. No, ehkä ne ei sieltä mihinkään lähde. Tähänkin saa jotkut portit, että tää olisi vähän suljettu. Niin sitten sais olla täällä niinku vapaasti. Se voisi olla kyllä hyvä idea. Mut joo. Mut me lähden hakemaan nyt sitä. Niin tuossa on tuo rehukärry. Täällä on traktorikin käynnissä. Pitäisköhän meidän ottaa tää. No otetaan se jontikka, se on vähän tehokkaampi. Niin jos tulee ostettua sitten joku vähän isompi jyrää tai vuokrattua. Minä veikkaan, että minä vuokraan sen, kun sitä tarvii vaan ehkä kerran. Jätetään tuo kylvökone tuohon. Noin. Ja ei muuta kuin kaupalle. Siinä on vesikärrykin jo. Siinä on se on muistaakseen täynnä vettä, niin sitä sopii sitten antaa noille vuohet on siellä. Ja
ylämaankarja on siellä ja komian näköistä on, kun on lehmiä ja vuohia ja lampaita ja joo. Minä suunnittelin semmoistakin, että siinä kun on se vanha saunan päätys siinä päädyssä tai joku mikä se nyt ei se varmaan, eihän englantilaiset, ei kun siis Skotlanti, tää tuo heilutteli tuolla. Ei ne osaa kuitenkaan saunoa, niin se ei varmaan sauna on, mutta se on joku semmonen vanha varastorakennus. Siihen minä ajattelin, että siihen minä vähän vilkuilin sitä, niin ihan kuin se olisi ollut joku entinen kanala, mutta pitää nyt katsoa sitten vielä, että sopisiko siihen. Pystyisikö siihen ottaa muutaman kanan vaikka? Ja niin. Kahtotaan sitten, että saako siihen mitään kanalaa sitten laitettua. Mutta ei se nyt hirveän vaikea olisi, kun vähän se tilkitsi saukkoja, ettei nyt ihan kaikki petoeläimet tuu syömään niitä kanasia ja kukkosia sieltä pois. Ja sais Teuvokin joskus munaa, niin, ei kun kananmunaa, niin ois se aika paljon. Se olisi hienoa kyllä, kun olisi oma kanala täälläkin. Täällä on nyt 21 tonnia. Se on kyllä, se on kyllä iso. Mutta jos vuokrataan 1 000 euroa, vuokrataan toi. Siinä ei kauan nokka tuhise. Teuvolla kun se 12-metrisellä jyrällä painelee pellot umpeen. En tiedä pitäisikö tätä käydä lainaamassa Piitterillekin sitten, kun Piitteri oli niin anteliasti eläimien suhteen, että vois maksaa vähän takaisin sitä, että se sanoi, että se lähtee kylvämään ja onko sinulla jyrää? Sanoi, että ei hänellä jyrää, että pitäisi ostaa. No, niin pitäisi Teuvokin ostaa, mutta Teuvo ei nyt ostanut, Teuvo vuokras. Mutta jos Teuvo kävisi jyräämässä sitten noi Piitterin pellotkin samalla, niin niin se voisi ollakin semmonen. Ja sitten jos Piitteri sanoi, että mitä me on velkaa, niin Teuvo sanoi, että et mitään. Tätä on ystävyyden osoitus. Ja joo. Toi oli aika hyvä tehdä noita hommia. Tossa saatiin varmaan 30 tonnia rahaa tulee meidän tilille ja näyttää taas ihan hyvältä toi tilisaldo. Aatelee kuitenkin, että me on ostettu yhtä just toista ja sitten on vielä niin ostettu eläimiä ja vähän vehkeitä ja tässä muuten sanoo tää ruohotilanne täällä meidän, mistä me otettiinko me heinät täältä, niin tämähän näyttää vähän siltä, että tämänkin saa jossain vaiheessa taas niittää. Se olisikin hyvä, kun pääsis niittohommiin taas, niin saatais vähän elukoillekin talveksi. Ehittäisköhän me vielä yksi niitto tehdä noille elukoille. Lähetään yräämään tätä peltoa ja minä jo rupesin miettimään, että jaksaako se jontikkaa vetää, mutta tämähän vetää ihan vihellelle tätä. Melkein 10 kilometriä tunnissa. Ylikin 16, 17. Valtavaa vauhtia. Välillä ehkä vähän hyytelöityy tää traktori. Ois se kiva omistaa sellainen isompi, yli 200 heppanen traktori. Se on semmonen
lähitulevaisuuden tavoite, mutta ei nyt ainakaan vielä. Riippuu, jos tonne tulee myyntiin jotain kivaa traktoria, niin sitten vois harkita, mutta nyt ainakin näillä mennään näillä rotkuilla. On meillä silti kuitenkin 2 traktoria. Se on paljon enemmän kuin se yksi, mikä meillä oli lähteessä tänne, niin ollaan kyllä aika paljon saatu aikaiseksi tässä muutamissa viikoissa sitten. Oi. Alamäkeenkään tää ei jaksa oikein kunnolla vettää tätä. En tiedä mikä vaivaa laitetta. Mutta ainakin tulee leveä jälki, sitä en käy kyllä kiistämään. Tuosta koneet ylös ja sitten taas alas. Mut mie jatkaa tätä näitten jyräämistä ja nähdään sitten kun ollaan omat saatu tehtyä ja varmaan pitää pirauttaa sille Piitterillekin, että tarviiko se nyt sitä jyräysapua, mutta kahtotaan sitten kohta sitä. No niin, nyt on kaikki omat pellot on vetäisin muuten punaisia päin. Mutta omat pellot on jyrätty nyt tällä lainajyrällä ja sitten sovittiin Piitterin kanssa, kun sillä on tuolla, niin kuin näkyy tuolla pihassa vilahti äsken käydäänpä vilkaisemassa vähän, että mitä siellä nyt sitten on. Sillä on tuolla niinku lannoitusruisku, millä pystyy sitten lannoittamaan tai ruiskuttamaan nuo rikkaruohot. Niin se sovittiin silleen, että Teuvo hoitaa tuon jyräämisen ja siitä koituvat kulut. Ja sitten toi Piitteriltä saadaan ruiskutettua sitten noin meidän rikkaruohot jossain vaiheessa pelloilta pois. Niin veettiin nyt sitten nämä kaikki Piitterin pellotkin jyrällä. Se sai ne kylvettyä kaikki. Se on muuten pirun paljon nopeampi toi Piitterin kylvökone kuin minun oma kylvökone, että se veti 3 peltoa samaan aikaan, kun minä vedin 2 ja silloin vielä isommat pellot taitaa olla, niin se oli kyllä kävin vähän vilkaisemassa silloin, kun menin tonne yläpuolelle kylvämään, niin ei kun se oli kylvämässä ja mä menin jyräämään, niin huomasin vaan, että on pikkasen nopeampi laite, tuommoinen suora kylvökone, kun siis eihän se ollutkaan muuten suora kylvökone. Nyt taas Teuvo huijasteita. Mutta joo, tää on tämmönen, miten tän nyt sanois? Tää kyllä näyttää vähän Kuutamon keikalta tää Teuvon touhu nytte tässäkin. Mutta ei sit, meillä on kuitenkin tunti aikaa tässä niinku vientää ja kientää tää Tierin pelto. Ei Tieri. Miten Tieri? Tierihän asuu siellä Ranskassa ja siellä se hoitelee Teuvonkin entisiä eläimiä, mutta nyt ollaan Skotlannissa ja minun ystäväni on Peter McGrath on hänen oikea nimi ja oikein mainio heppu on kyllä. Tää varmaan tarvii ihan valoa niinku tässä jo. Mutta napsastaapa tuosta teille valokuva siihen. Näette sitten. Saattaa tulla siihen pikkukuvaan tuo. Mutta joo. Nyt onneksi nuo kameratkin toiminut. Eikä ole niinku
akutkin on pysynyt hyvin, mutta on ollut vaan niin kovin kiire jyräämisessä, että ei ole ehtinyt kuvaamaan, mutta ehkä sitä sitten katsotaan muuten, pitää vilkastaa muuten vielä tänään illalla, että mikä noin eläimien tilanne tuolla meidän tilalla on. Nyt sinne jäi tommonen pieni palanen, mitä mie ei jyrännyt. Otetaan se muuten Piitteri suuttuu. Joo, mut katsotaan Piitterin kanssa oli sen verran puhetta myös jonkunlaista bisnettiä ois. Mut Piitteri vähän niinku, ja sitten sanoi silleen, että mites jos noita eläimiä, niin lisää Teuvo tarvii. Niin Piitteri sanoi, että nyt on semmonen homma, että Piitterillä ei ole itellä nyt niitä nuoria siellä vielä kasvanut siihen, siihen tahtiin, että niitä pystyisi vielä myymään, että sanoi, että nyt on valitettavasti semmonen homma, että on pakko kääntyä sitten ihan kylän oman eläin niin sanotun trokaarin puoleen kyliltä, että jos haluaa elukoita, niin sitten ne pitää hoitaa sitä kautta, että Piitterillä ei ole nyt yhtään niin kuin myyä niitä eläimiä, vaikka se on fakta, että sieltä saa halvemmalla sieltä Piitteriltä niitä elukoita kuin tuolta kylän puodista, mutta se on. Kyllä minä ymmärrän Piitterinkin siinä, että ei silloin myös se on oma tila ja oma tulonlähde siinä, että kyllähän se sai ihan hyvät rahat minulta. Melkein 50 tonnia tuli rahaa, mutta se olisi varmaan saanut vähän enemmän sitten muilta markkinoilta. Mutta saihan se tässä kaupan päällä sitten hyvän ystävän ja rengin ja mitä muuta tässä sitten on. Ainakin jotain löytyi. Ei ihan hutikuti ollut. Tossa on varmaan tommonen pieni kaistale vielä, mitä ei ehkä oo jyrätty. En oo varma. Tai jyrätään se nyt. Anteeksi, toi Teuvolla on vähän flunssaa, on pukannut. Sen takia tää äänikin on vähän tämmönen vähän ehkä kierron savolaisen kuulonen. No niin, mennääs tyttö potihoi. Ja vetää nää pellot pakettiin ja sitten ammutaan Teuvo rakettiin. Ei kun siis laitetaan vaan niinku huomenna sitten keksitään jotain muuta tähän ja ei pitänyt nostaa. Ei pitänyt nostaa. Muuten tullut jäljet peltoon. Nyt vaan ei muuta kuin antaa soittaa. Sano entinen harmonikkamestari. Mistäköhän tuokin tuli, en tiedä. Mut joo, vähän nälkä kurnii suolta. Ihan pikkasen ehkä. Mutta joo. Kyllä tässä kohta pääsee syömään. Ja tosin vuorokauskin vaihtuu ja aamulla taas ottaa hommat. Ja aamulla minä luulen, että me joutaan lähteä sinne rikkaruohojen poistelu. Ei kun taas. Teuvo on kyllä tavantunari. Et se voi nostaa sitä laitetta, kun sinulla on niinku, kun sä oot jyrännyt tän pellon, niin sinun pitää kyllä jyrätä omat jäljetkin täältä pois. Mut joo, tuolla on muuten tosi komeen näköinen toi mikä tommonen vanha niinku myllyn tapainen, missä niinku on jonkun näköistä en tiedä onko siellä mitään toimintaa, ei siellä taida olla, mutta se on ihan mukavan näköinen laitos. Tollanen olisi
Ei ku ei. Voi Teuvo. Ei tästä nyt tuu yhtään mitään. Ehkä on parempi, kun minä vaan teetän niinku omineen ja jätän teidät silleen niinku luulemaan, että Teuvo osaa, niin nähdään myö huomenna ja katsotaan mitä se sitten tuo tullessa. Luultavasti ongelmia, mutta no, katsotaan niitä sitten. Kyllä Teuvo on aina ongelmista selvinnyt. Niitä on tullut Teuvolle koko elämän ajan on ollut ongelmia. Ei onneksi mielenterveysongelmia, vaikka se nyt on ollutkin vähän tässä koetuksella. Ja mutta joo. Mut minä sain tän justiinsa tehtyä. Minä käyn palauttamassa tän jyrän sitten tuonne kaupalle, niin tästä ei tule sitten lisäkuluja enempää meille. Ja nähdään huomenna aamulla sitten. Se on, minä sanon vaan, että hyvää yötä ja nähdään ihan kohta. No hyvää huomenta tänne Skotlantiin ja nyt on pirumerrassa, että lunta rupes satamaan ja Teuvolla on vielä ruohot tuolla pellossa niittämättä, niin nyt on lähettävä oitis niittohommiin, että tämähän menee ihan päin perskutarallaan, jos ei saada rehua tuolta pois. Et ei muuta kuin niittokone kehiin, jätetään tuohon tuo etupaino. Et nyt onkin toivottavasti ei ehdi tuo lumi tulemaan tuohon maahan ennen kuin Teuvo on saanut niitettyä. Muuten ollaan pulassa. Niitä etuleikkuri mukaan ja käännös ja takaleikkuri. Nämä on vähän eri pari koneet, mutta kun halvalla sai Teuvo tuon perhoskoneen, niin pitihän se ottaa. Noin. Ja ei muuta kuin äkkiä pellolle. Tässä on muutama pelto, mikä pitäisi niittää ja mahdollisimman asap. En tiedä saako siitä sitten irti siitä siinä vaiheessa, kun siellä on lumi tullut, mutta tietääkseni se ei se ainakaan tykkää sitä lumesta. Sitten taas valoa, kun on sen verran pimeätä tälleen joulukuussa. Sitten pitää katsoa ne rikkaruohotkin vielä niistä pelloista, mitkä kylvettiin. Ja on tätä taas, on se kyllä Teuvo taas sitten tässä suohon iskenyt kaulaa myöten. Ja ei muuta kuin antaa soittaa. Tää on kyllä semmonen homma, mikä on pakko tehdä nyt. Tää on ensimmäinen. Se ne rikkaruohot myös saadaan sitten myöhemminkin, vaikka sitten keväälläkin ruiskutettua pois ennen sitten puintin kautta, mutta tää on semmonen, mitä me tarvitaan kyllä nyt paljon. Eläimet syö, etenkin nuo syö aika paljon tuo ylämaankarja. Huomasin, että niistä vasikoista, niin niillä on melkein ruoka loppu niillä ylämaankarjalla, mutta Holsteinilla on vielä ruokaa. Mutta ne, ne syö kyllä paljon enemmän ne ylämaankarja ruokaa yleensäkin verrattuna tuohon tuommoiseen maitokarjaan, niin
ero on kyllä huomattavan suuri. Mutta onneksi meillä on kuitenkin suht iso tää leikkuri, niin tässä ei pitäisi kyllä kovin kauan noka tuhista tässäkään hommassa. Teuvolla on pikkainen pieni sellainen hankintakin oli suunnitteilla, tuossa kahtelin vähän se katalogeja, että meinasin ostaa tuommoisen uuden tai vaihtaa sen vanhan ton noukin vaunun vähän sellaisen uudempaa ja pikkasen iso, no okei puolet isompaa, mutta se ei olisi ollut kamalan kallis. Että sit saatais nää ajettua sinne äkkiä sinne toiseen bunkkeriin nää ja sitten siirrettäis heinät ja oljet jonneen muualle. Tää kohta Teuvolla loppuu nimittäin tila tosta tilata. En tiedä pitääkö tänne laajentaa jotain laidunta tähän. Mut sitten taas meillä ei oo ruohopeltoa ja pitäis ostaa jostain taas ruohopeltoa, mutta en tiedä miten tän kanssa tehdään. Kyllä tää on melkoista touhua. Ja toivotaan, että se ei nyt lävätä lumipeitettä tuohon päälle. Muuten Teuvo on kusessa. Ettei se kyllä siis, onhan se jo, mutta sitten se on vielä enempi kusessa kuin voi ollakaan. Mut joo, minä jatkan tätä leikkuuta ja nähdään kun aletaan ehkä keräämään ruohoa pois. Mietin, että pitäisikö myös soittaa Peterille, että mikä sillä on tilanne, että joutaisiko hän auttamaan minua. Tässä on kuitenkin elämästä ja kuolemasta kysymys tällä kertaa, niin minä varmaan kyllä kilautan sille, että joutaisiko hän vaikka, silloin on paljon isompi karhotin, niin joutaisiko hän karhottamaan tämän minun ruohon, niin saatais sitten nopeammin täältä lumen alta pois. Tai lumen alta, ennen kuin lumi tulee. Mut joo, minä kilautan sille ja katsotaan kohta.
No niin, nyt on kaikki oljet on siirretty jo. Kuten äsken tuossa pienistä klipeistä näitte, niin siirrettiin osa oljista tonne ihan pihaperällä sinne toiseen katokseen. Tai sinne no pihan perällä kuitenkin. Ja sitten jätettiin muutama olkipaali tähän laakasiilon viereen. Ja siirretään nämä heinät täältä pois. Ja sitten toi Piitteri kävi karhottamassa sen yläpellon. Ja sanoi että se jättää ton karhottimen ja ton traktori tohon meidän tontille tuolla jossain. En oo ehtinyt käymään katsomassa. Soitti vaan ja sanoi, että lähtee itse niittämään omia peltoja ja toivoi, että jos sitten kun saat sen heinäpellon tehtyä iteltäni, niin ititkö tulla ton karhottimen kanssa auttamaan häntä samassa hommassa, niin se on sitten Teuvon lähettävä sitten naapuria auttamaan, mutta on se kyllä hienoa, kun on tämmönen yhteisö, missä niinku autellaan toinen toisiamme. Ja nyt tää onkin vähän tämmönen kriittinen tilanne, niin tässä on niinku vähän pakko auttaa, kun Noin. Mut se on nyt valmiina sitten rehulle tuokissiilo. Paljon meillä on tässä vielä jäljellä? No eihän me nyt sitä nähäkään. 148 000 litraa on siinä vielä. Kyllä sillä jonkun aikaa pärjää, mutta enemmänkin tarvitaan. Tai no ei oo väliksi, vaikka tuleekin paljon. Siellähän se on tuo Piitterin Yondere. On kyllä komian näköinen tuo Yondere. Vaikka tuo nyt ei oo se 6R, vaan tuo sitten se, onko tuo nyt se 6M. Vähän pienempi malli, mutta sit kuitenkin vähän isompi kuin tää meidän jonttu. Onkos tää edes muuten kasvanut vielä? Kyllä se taitaa sen verran olla, ei myö sitä. Katsotaan, pistetään päälle. Tuleeko sieltä mitään tavaraa ulos, jos... Kyllä sieltä vähän se tulee, ei paljon, mutta se kyllä aika matalaa. Mut ei auta, talvi tulloo. Nyt tehdään heinää se mitä tulee. Toivotaan, että riittää. Ja ei muuta kuin menoks sano änilenoks. Tääkin pitäisi ehkä kyntää tää pelto ja sitten istuttaa uudestaan ruoholle, niin se voisi olla semmonen paljon parempi tuo sato. Mutta mennään nyt ainakin. Tää voisi periaatteessa nyt talvella kyntäätä ja kylvää sitten ruohoks tän. Piitteri sanoi, että se ei niin paljon tarvi rehua nytte. Kun silloin tulossa se sitten keväällä niin tulee tuo maissipelto valmiiksi, että siinä sitten se toivo Teuvolta, että Teuvo tulisi sitten auttamaan ajamaan sitä maissia sitten pois sieltä pellolta, mutta ei se sanonut yhtään, että milloinka se on valmista. Mutta kyllähän se on pakko mennä, kun niin paljon apua saadaan naapurilta, niin pitää naapuria myös auttaa. Ja joo. Mutta tää on vähän silleen, että jos eilen, tää olisi pitänyt tehdä jo eilen nää hommat, mut kun tuli sitten kaiken maailman kylvöt ja jyräykset ja sun muut ja sellaiset tuli eteen, niin ei tässä oikein ehtinyt. Niin tää on nyt tää on vähän tämmöstä sodita aikaa vastaan ja
toivottavasti tästä sitten molemmat selviää hengissä. Mut sen näkee sitten vähän myöhemmin. Toivotaan, että saadaan nyt molemmille rehut ja heinät sitten ennen lumen maahantuloa niin vähän niinku pois ja sen semmoista. Mut joo, minä jatkan tätä ja ja päätän tämän videon tähän myös, että ota kanava seuraukseen ja jos et on jo tilannut, niin tilaa se kanava ja tykkää videoista ja muista hypettää niitä. Sä pystyt hypettämään 3 kertaa viikossa, niin se on aina pitää tätä kanavaa hypettää. Ja ja niin. Se on. Ei muuta kuin Teuvo jatkaa täällä paniikissa ja työ näette sitten seuraavassa jaksossa, että minkälaista laitetta Teuvo meinaa sitten hankkia tänne, mutta joo, kiitos kun katsoit ja se on tää Skotlannista syksyisistä maisemista morjensta.